Tässä se on. Ei pakoa. Emme ikinä pääse pois tästä. Rausa Pravita, älä vielä heitä hanskoja tiskiin. Sinun täytyy rikkoa viittävyy niin 16 reunainen kapseli. Ja pidätä henkiäsi niin pitkään kuin pystyt. Helme, yritä iskeä taltomaan. Nyt! No noin, mitä siinä pullossa oli? Viitta pehmennysvoidetta. Parempi et pete sitä vielä punaviitta. Voimme tarvita sitä. Viitta autolle! Hei! Hyvä vaikka oot hyvin. Muistakaa teitä tämä haskuatta. Uskon, että sinun rytmisi ei voita viittä tanssiani kukka muuta. Viitta eriteri. Tällä kertaa iti vaita. Alaka ja Rita Pilata Giontani. Mieti, mietitään. Minun pitää vähän auttaa viittaa Italia. Хасликая китираты не нетарает немалле. Тат лотта ликаа апурайсиси кукка муута. Etkä tarvitse tietää, että olemme ottaneet viitta pehmennysvuodetta, joka auttaa meitä hittämään kätyrisi helpommin. Vai mitä punamittaa? Häh! Jäi, niin.